Konsta listii täällä väkeä. Hyvä. Siitä, pistä kylmäksi. Hyvä. Osu. Seuraava. Hyvä, osu aseeseen. Hei, punaiset peruuttaa keskilinjalle. Täällä on siniset ajettu ahtaalle. Nyt hyökkäykseen. Mennään. Hyökkäykseen. Nyt ei mitään armoa jätkät. Kato, tää tuli kipeä selkäosuma. Arg! Lapaluihin. Kato, lähti karkuun. Ota se pois. Nyt on tiukka paikka. Suoraan pleksiin. Punainen kuoli kypärää. Nostaa ase ylös. Hyvä sininen. Siitä vie hei viimeinen hippu haltuun. Hyvä. Hyvä Konsta. Jätkää listi on ainakin 5 jo. Hyvä. Sininen voittaa. 2-1. Hyvä jätkät. Taistelu on tauonnut. Punainen pystyt on oikein. Hyvä. Muistakaa pitää kypärät päästä. Joo. Konsta Terminaattori, katos vielä tänne. On hauskaa. Ei ollutkaan Konsta tää mies.